No niin, ilta. Katsotaan kohta se arvonta ja katsotaanko tässä. Tässä on faniposti. Joku on tehnyt mulle verokortti. Näistä on aina tästä verosta ollut puhe, että maksanko minä YouTubessa YouTubeen veroja ja tämmösiä. Niin. Siinä ne. Kulkuneuvo MP-öljypohja. On sinne joku ollut kekseliäs. Tämmösen verokortin ja siellä on tämmönen kuva. Taas pottusakalan täällä jo silakka tuoksuu. Joskus se silakka tuoksuu. Joskus se silakka aina tuoksuu. Uskotteko, että nuissakin tuoksuu joskus silakka? Nuista kahdesta, erityisesti nuista kahdesta sormista, en tiedä miksi. Mutta, ruvettepa se arvonta sitten. Se laitetaan tänne nyt tänne kalaluulan seinälle tämä. Tämä, niin tännehän se laitetaan. Minä tuonne sitten liimaan sen vielä kiinni. Tämä laitetaan tuonne sitten kiinni. Hieno kuva. Mutta elikkä tämän pussin arvonta, elikkä siellähän on rintupe ja jikee ja blää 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 ja siellähän on nyt hirveästi kommenttia, niin minä nyt rullailen tuosta lähettää eestaas rullailemaan, kun teillä on niin paljon näitä kommenttia, että vaikkei lähtee, hyviä kommentteja on paljon, mutta vaikkei on lähtee yksittäistä sieltä ottamaan, niin mennään rullas, tekniikalla pyöritellään, eestaas mennään, eestaas, alas, ylös, alas, niin nopeasti kuin pystyttää, ja sitten mihin vaan sormi pysähtyy tänne johonkin, niin siinä on voittaja. Mennään vielä alemmas, ylemmäs, alemmas ja tuosta. Elikkä se on tuo. Nostetaan sormi. Ehdottomasti kalastuskurssi pistivät meikäläisen painamaan tilanappia tuossa kuukausi takaperin. Jos ei olisi haettu, jos saisi vielä uusia vihjeitä, vaari vanhat vietävät nähdä parhaat päivässä. Elikkä tuommoinen nimi kuin JVM. Niin JVM ottaa sitä yhteyttä vaikka minun Facebookin kautta tai Pottukoran Facebookin kautta. Niin sieltä otat yhteyttä, niin saatetaan sitten sulle tämä paketti tulemaan. Ja ei muuta kuin kiitos kaikista kommenteista ja ihmisistä, jotka ovat ollut seurannut kanavata ja tukenut kanavata ja näin poispäin, ja hommat jatkuu ja kalastus jatkuu ja näin edelleen. Tämä verokorttikin laitetaan tänne talteen, kun tämä on niin erikoinen tappaus kyllä, että joku on ollut kekseliä, niin sekin kyllä jää talteen. Mutta tosiaan kiitos kaikille ihmisille näistä vuosista ja tästä jatketaan tupetusta eteenpäin, ja minä lähden itse asiassa nyt testailemaan tuon vähän vie hommia, mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin JVM. Onneksi olkoon ja hei hei.